Kuinka moni meistä jää tänäkin iltana kotisohvalle makaamaan? Kuinka moni haluaisi tehdä jotain hauskaa, mutta ei keksi kenen kanssa? Ei hätää, on nimittäin olemassa yhdistys, joka karkottaa tylsyyden. Tässä yhdistyksessä hauskanpitoon suhtaudutaan vakavasti. Kukapa uskoisi, että nämä ihmiset ovat toisilleen ventovieraita. Heidät on yhdistänyt hauskanpitoon keskittynyt yhdistys, joka järjestää päivittäin eri aktiviteetteja jalkapallosta, uimisesta ja joogasta aina karaokeen tai kalliokiipeilyyn. Aktiviteetteihin saavat osallistua kaikki, joilla on tekemisen tai seuran puutetta. Idean isä on squashia pelaava irlantilaissyntyinen Paul, jolla oli vaikeuksia löytää pelikavereita. For example, bowling, if any of us wants to have bowling, you need to have a lot of friends. You need to have access to a lot of people. I think that within our own social circle, we don't have that many people. Like I said before about being busy, it's very hard to arrange things within a week's notice. So with this group, it's easier to actually play the thing you want to do. Konsepti on ollut hurja menestys Helsingissä. Parhaimmillaan yhteen aktiviteettiin on osallistunut satoja ihmisiä. Suomalaisilla on ehkä tapana, vaikka käy organisoidussa aktiviteetissa, niin kestää 3 vuotta ennen kuin ruvetaan puhumaan sille, kenen kanssa on aerobiikkaamassa. Niin sitten tämä on se uusi tapa. Tarjolla on yli 100 eri vaihtoehtoa hauskanpitoon ja lisää voi keksiä itse. Tämä laji on nyrkkeilyn ja hyppynarun sekoitus Boxcar. Virallisia jäseniä yhdistyksellä on jo 1500. Tieto toiminnasta kulkee suusta suuhun ja internetissä. Just saying that, hey, come play bowling with me tomorrow, or come horse riding or some activity that they haven't tried before, and get their interest and explain the idea. And bit by bit it's been growing, and now it's kind of coming to a tipping point. Tavoitteena on levittää toimintaa myös muihin kaupunkeihin Suomessa sekä muualle Eurooppaan. Aktiviteeteista suosituin on kuitenkin hyvin suomalainen. My favorite activity is the sledding. Pulkkamäkeen pääsee vielä mainiosti, mutta etelässä on jo ollut välillä jopa